Suomalaisen maastohiidon suurlupauksiin ehdottomasti lukeutuvat Leo ja Onni Rantahalvari ovat jättäneet taas kesän lenkeistä yhden taakseen. Loppu kotimäelle iskettiin aikamoisella tykityksellä. Leo, onko se sillä tavalla, että teillä kaksosina on aina vähän pieni kilpailu päällä? No, kyllä mä aina lenkeillä pieniä spurtteja otetaan aina välillä. Paljonko tuolla lenkillä, josta hetki sitten palasitte, tuli kilometrejä täyteen? Vähän yli 20. Niin. Onko se ihan normaalia? No on se ihan normaali tuollaiselle 1,5 tunnin lenkille. Nyt kun harjoituspäiväkirjat ei ole tässä pöydän ääressä, niin osaatko sanoa paljonko tänä kesänä on kaiken kaikkiaan tullut rullaantua tuolla Säkylän ja sitten toisaalta tietysti muillakin teillä? No en mä osaa nyt tuntimäärää sanoa, mutta kyllä me aika usein käydään ja paljon ollaan hiihdetty. Mitäs muuta sitten hiihtäjien kesäharjoittelu pitää sisällään? No juoksua ja sauvarinteitä ja kuntopiirejä. Aika paljon kaikkea monipuolisesti. Niin. Entä sitten juoksut? Olette aikaisemmin ainakin monena vuonna käyneet myöskin Säkylän urheilijoiden riveissä juoksemassa piirimestaruustasolla ja varmaan myöskin SM-tasolla. Onko se vallan jäänyt pois vai vieläkö radalle mennään? Kyllä me radalla juostaan aika paljon, että se on hyvä treenimuoto tuo juoksu. Ja nyt viikonloppuna on noi SM, toi yleisurheilukisat. Missä päin kilpailu? Raisiossa. Joo, mitä sieltä odotetaan? No, ainakin omat ennätykset eka ja katsotaan, mihin se riittää. Leo Ranta-Alvari, nappasit viime talvena Kalajoella 15-vuotiaiden poikien hiidon Suomen mestaruuden. Tuliko se yllätyksenä? No, kyllä mä tiesin, että mulla on mahdollisuudet siihen. Vaikka mä päässyt kauhean usein hiihtämään, niin kyllä se ehkä vähän yllätyksenä tuli. Niin, se oli kaiken kaikkiaan sulla kuitenkin kolmas henkilökohtainen SM-mitali. Olitko heti voittaessasi tietoinen siitä, että nyt napsahti myöskin Säkylän urheilijoille juhlivalle seuralle ensimmäinen hiihdon Suomen mestaruus? En mä sitä tiedä. Näin kuitenkin on, ja siitä varmasti seuraavakin on iloisella mielellä. Mitaleita on paljon, mutta hiihdosta vielä ennen viime talvea puuttui. Te olette Onnin kanssa yläkoulun tai yhteiskoulun, kumpi tämä oikea nimi nyt onkin, viimeisellä luokalla. Onko se sitten lukio, johon jatkossa suunnataan? Kyllä se lukio on, urheilulukio on ainakin tavoite päästä. Siis Säkylä on tavallaan pois suljettu. Urheilulukioita on Vuokatissa, Rovaniemellä. Kumpi paikka nyt tässä kohtaa miellyttäisi enemmän? No se Rovaniemi, siellä on tosi hyvät noi treeniolosuhteet ja sitten Vuokatissakin on, mutta Rovaniemelle pääsee matkustamalla paljon paremmin. Niin, ja yksi tärkeä asia on tietysti se, että isovanhemmat ovat siellä Rovaniemen suunnalla, niin huolto on taattu joka päivä. Joo. Velimies Onni Rantahalvari, ottaako se kovin pattiin, kun Leo pakkaa aina vähän nipistämään muutaman sekunnin erolla voittaa? No, kyllä se aina vähän semmoista. Kyllä ensi kautena mä sen voitan. Niin. Miten ensi talvena ootko jo miettinyt, joko kelkka kääntyy toisinpäin? Joo, kyllä se kääntyy. Te kuulutte molemmat Hiihtoliiton nuorten huippuvalmennusryhmään. Paljonko se tietää leiritystä vuodessa? No, niitä hopeasampaa leirejä on ollut nyt 3 kertaa vuodessa, niin nyt ne loppuu meille. Tai nyt on viimeinen hopeasampaa leiri. Oliko se marraskuussa? Joo. Miten sitten jatko siitä? Onko siitä vielä mitään tiedossa? No, olisi noita Habita-leirejä, ne on kanssa niitä Suomen Hiihtoliiton leirejä, niin katsotaan varmaan, että mennäänkö niihin. Onko ne ihan omakustainen leirejä vai satsaako liitto myöskin niihin rahallisesti? Kyllä se ihan omakustainen tai itse maksaa. Viime vuonna, kun te leireilitte tuolla Rovaniemen suunnalla siellä Ounasvaaran rinteellä, niin mukana oli tukku maailman huippuja, oli monia olympiavoittajia, muun muassa Dario Colonia ja Sami Jauhojärvi, Iivo Niskanen. Paljonko siitä saa, Onni, lisää virtaa, että vaaraa mennään ylös alas vähän niin kuin samoissa merkeissä, kun nämä huiput tekee? No kyllä se on hienoa niiden olympiavoittajien kanssa olla siellä. Kun ei kauhean moni pääse
niiden kanssa treenaamaan. Minkä tyyppisiä kavereita ne olivat? No, Dario oli ainakin hiljainen, ettei se puhunut mitään. Ja Sami on sellainen aika äänekäs ja sit se puhuu koko ajan. Höpöttää koko ajan. Hyvä. Pääosa harkoista tapahtuu kuitenkin täällä kotona Säkylässä. Jos pitäisi vähän rankata, niin minkälaiset puitteet täällä Säkylässä on harjoitella nimenomaan hiihtoa? No, täällä on tosi hyvät paikat. Ainoa mitä täällä ei ole, niin täällä ei ole mitään niin kuin mäkiä kasauvarinteeseen. Ja niin kuin, ei voi tehdä mitään vaikka 5 minuutin sauvarinne vetoa. No, missä te käytte ne tekemässä? No, Vampulassa on sellainen, siellä on niin kuin ehkä 1.5 minuutin nousu ja sitten on lasku ja sitten on taas sellainen 1.5 minuutin nousu. Onni, isä valmentaa teitä nykyisin. Minkälainen koutsi tuo Arto on? Kyllä se on ihan hyvä valmentaja. Niin, löytyykö tarpeeksi virtaa, kun sitä tarvitaan? Että tulee semmoisia koviakin sanoja, jos sitä tarvitaan. Joo. Miten sitten voittelupuoli? Kuka teidän tiimis hoitaa sen? Te pärjäätte kuitenkin aika hyvin. Sukset täytyy olla suhtkut hyvässä kunnossa. Kuka ne hoitaa? No, isä voitelee ne aina noihin, niin kuin yleensä noihin kisoihin, mutta sitten kun on SM-kisat, niin kyllä toi viedään ne Vanveenin talliin. Joo. Hoideltavaksi. Niin, eli talli huolehtii silloin ne. Joo. Hyvä, kiitoksia. Otetaan tähän loppuun vielä juttuseuraksi poikien valmentaja ja myöskin tärkeä tuki Arto Rantahalvari. Itsekin monivuotinen ampumahiihto menestyjä kotoisilla lumilla. Arto, minkälainen tinki se on päivätyön ohella vetää tällaista huippulahjakasta kaksikkoa? No, kyllä se aika sitova on. Ja kun ei pelkästään ole se, vaan on nämä muutkin perheaskaret, mitkä pitää siihen sovittaa. Niin, teillä on 7 veljestä, niin siinä riittää työtä. Kyllä, ja muutkin harrastaa, kun nämä pojat, että sitä työnä muistaa, että arki ei pyöri ihan. Oletko itse kouluttautunut valmennuspuolelle jo jollain tavoin? No, silloin aikana urheilulukion aikana me käytiin jotain valmennuksen peruskursseja, mutta kyllä tällainen, niin kuin, sanotaanko, että itse oppinut, paljon asiaa tutkiva ja sitten omat kokemukset tietenkin niin, ja avoin mieli, niin sieltä se niin kuin syntyy. Pojat kehuvat, että isä Arto on hyvä koutsi ja sopivan tiukkakin, mutta haittaako isä-poikasuhde tässä kohtaa työntekoa? Ei tippaakaan, että se on mennyt niin kuin, mä olisin heittänyt pyyhkeen kehään, jos siinä olisi ollut ongelmia, mutta kun kaikki on mennyt tosi hyvin, että mulla on sellainen tunne, että pojat kuuntelee ja ne uskoo, mitä mä sanon ja sitten ne uskoo sen, miksi joku asia tehdään, että sitä kautta, kun ne on huomannut, että tämä niin kuin toimii hyvin, niin tämä on niin kuin saanut jatkuvakin, että enkä näe ihan estettä, että se hetken loppuisikaan. Sinä olet myös seuran hiihto vastaava tai mikä se oikea nimike nyt mahtaa sitten ollakin, niin olette saaneet juniorityön jo jollain tavalla käyntiin, mutta onko siinä vielä jotain tavoitetta? Millä sitä lisättäisiin niin, että saataisiin esimerkiksi sarjakilpailujärjestelmä, johon nuoret innolla lähtisivät mukaan? No, ensimmäinen on varmaan se lumi, että sitä viime talvena ei ollut, että se oli niin kuin suuri este siihen, että on niin kuin hyvä ajatus siitä, että nuorille pitäisi tarjota koko ympäri, niin kuin ympäri vuoden jatkuvaa niin kuin mahdollisuuksia liikkumiseen, ei pelkästään kesällä yleisurheiluun, vaan sitten, että jatkettaisiin sitä liikkumista talvella, ja se on se tavoite, että saataisiin nämä nuoret, jotka kesällä liikkuu, niin myöskin talven liikkumaan, että sen eteen tehdään töitä, ja jos lunta saadaan, niin järjestetään valmennusta ja koulutusta ja järjestetään kilpailuja ja uskotaan, että sitä kautta saadaan sitten nuoria mukaan. Entä sitten takavuosien mahtilaji ampumahiihto, jossa vuosittain mitaleita tuli roppakaupalla? Puhutaan, että säkyläläinen ampumahiihto olisi vaipumassa vähän niin kuin unhon yöhön. Kuitenkin Oulun SM-ampumajouksut tässä näin hetki sitten kertovat vallan muuta. 3 mitalia. Kyllä, laji on sellainen, että se välillä kokee niin kuin aallonharjoja, aallonpohjia ja jos se on ollut vaimeita täällä, niin se on ollut koko valtakunnassa, mutta mä uskon siihen, että se nousee. Ja voisi nousta tällä ihan paikallisestikin, kun me saadaan ensin nämä nuoret hiihtäjä lajin pariin, niin siitä on helpompi siirtyä sitten ampumahiihtoon. Uskon, että hyviä aikoja on tulossa edessä ja täällä on hyviä nuoria, että kyllä täällä niin kuin perinteet kyllä säilyy vielä.
80- ja 90-luvun vuosina ei puuttunut idoleita. Säkylässä oli paljon todella kovia ampumahiihtejä, vaikka he eivät kaikki Säkylän urheilijoita edustaneetkaan. Nyt tällä hetkellä sellaisia selviä idoleita ei ole. Siinäkö se on syy, että nuoret eivät innostu, vai onko se pelkästään lumessa se vika? No ehkä, en mä sitä luntakaan sitä syyttäisi, että ehkä se ilmiö on niin kuin enempikin valtakunnallinen, että joihinkin lajeihin syntyy vaan tietty buumi ja silloin on helpompi aina niin kuin nuoret houkuttelee omia kavereitansa mukaan. Sitä kautta niin kuin monia niin kuin hiihtäjiä kautta talviurheilusta kiinnostuneita tulee siihen joukkoon, että nyt on vaan ollut semmoisia aikoja ja varmaan tarvitsee niin kuin toimenpiteitä myöskin niin kuin Ammunhiihtoliitolta, että tämä lähtisi tästä nousua, mutta mä uskon, että kun se on ongelman tiedostettu, niin mä uskon, että se asia jollain aikataululla mahdollisesti korjaantuukin. Eli kun puhettasi kuuntelee, niin onko johtopäätös oikea, että seuratasolla ei ole vielä menetetty uskoa ampumahiihdon tulevaisuuteen, lappua ei lyödä ovelle? Ei todellakaan, että niin kauan kuin silloin kun itse aikanaan kilpailu, niin se kyllä urheilijoilla ampumahiihdon joukossa on yksi isoimpia seuroja ja kaikki katsoi niin kuin ylöspäin niitä verkkareita, jotka silloin liikkuivat kisapaikoilla. Että kyllä mä uskon, että se aika koittaa taas. Kiitoksia.